Niin, Tami Kiuru, sinun valmistautumisesi tähän tulevaan mäkihyppykauteen on mennyt aavistuksen erilaisissa merkeissä kuin joskus aikaisemmin. Kerro hieman menneestä kesästä. Joo, tämä on ollut ihan uusi tilanne mulle. Aikaisemmin ei ole tällaista näin suurta loukkaantumista ollut taustalla. Ja tietenkin jo itse kuntoutus on ollut niin kuin täysin uutta siinä ja kaikki muu. Että ainakin on päässyt rikkoa sitten normaali rituaalit tässä. Niin, sinulla oli polvivamma ja se vamma yritettiin korjata leikkauksella keväällä. Mitenkä sen jälkeen tämä kesä on kuntoutuksen osalta tarkemmin sujunut? Joo, leikkaus oli tosiaan siinä 4. huhtikuuta ja se onnistui kuitenkin ihan hyvin siinä. Ja sen jälkeen tietenkin oikeastaan melkein seuraavasta päivästä alkaen töitä on tehty ja ensin se oli hyvinkin sitä, että vähän yrittiin lihaksia tai jalkaa liikuttaa siinä ja sitten pikkuhiljaa kuntosalille ja polkupyörää ja vesijumppaa YM. Ja tietenkin vaihtelevissa merkeissä on mennyt, että välillä on mennyt paremmin ja välillä sitten heikommin. Ja mikä on Tami Kiurun kunto tällä hetkellä? No vajaahan se vielä on ja tietenkin tavoitteet oli, että tässä vaiheessa olisi päässyt mäessä käymään ja niin ei vaan nyt käynyt ja hommat sitten vaan siirtyy eteenpäin. Kuinka paljon tämmöiset isot loukkaantumiset rassaa kokenutta mäkihyppääjää, kuitenkin uraa jo paljon takana ja paljon nähty, mutta sitten tulee tämmöinen, kuinka paljon se rassaa? No kyllä, se tietenkin rassaa, että välillä on ollut tosi vaikeitakin ja sitten taas välillä mennyt ihan mukavasti, että tietenkin nyt on ollut itsessään se hauskaa, että on päässyt jotain uusia juttuja koko ajan tekemään, mitä normaalisti olisi tietenkin tehnyt koko ajan ja täyspainosti. Et sieltä niin kuin jotain kautta kuitenkin saa jotain iloa sitten haettua. Niin, tuleva kausi on kuitenkin edessä ja nämä Lentomäen MM-kisat tulevat edessä helmikuussa. Minkälaisen mietteen sinne? Niin, tietenkin se on hyvin vaikea nyt vielä tässä vaiheessa sanoa, että ei ole mäessä päässyt käymään ja muuta, mutta se voisi olla ehkä niinku kuitenkin sellainen ajankohta, että silloin voisi jo kunto olla sellainen, että voisi jopa niinku pystyä kilpailemaankin ihan normaalisti siinä. Ja toivottavasti näin on sitten. Niin, minkälaisia mietteitä sitten, kun pääset kuntoon jälleen, niin minkälaisia mietteitä ylipäätään mäkihyppykaudesta sinun osaltasi on tulossa? Mä luulen, että ne mietteet niinku sitten oikeastaan tulee selvemmin sen mukaan, miten tässä näin pääsee etenemään. Ja tietenkin vaikea kausi tulee olemaan, se on ihan selvä, mutta toivottavasti en pääse niinku edes lähelle sitä tasoa, missä on aikaisemmin ollut. Niin, minkälaisia mietteitä sinulla, Tami Kiuru, on ylipäätään tulevasta mäkihyppykaudesta? Kyllä, pitäisi saada oikeastaan koko joukkueen osalta niinku taas selkeästi nousemaan ja toivottavasti siihen itse pystyisi myös auttamaan. Miten vaikuttaa tämä, kun ei, no, on Lentomäen kisat, mutta ei ole Hiidon MM-kisoja? Miten tämä vaikuttaa mäkihyppykauteen? No, ehkä siihen, no mä en tiedä, meillä kuitenkin mäkihyppypiireissä niin Lentomäen MM on arvostettu aika lailla, että sehän on sellainen kuningaspaikka se lentomäki. Että tietenkin sinänsä, muutenhan siinä jää sitten enemmän aikaa koko maailmankappiin ja kokonaisuuteen siinä. Niin, nyt on viime kaudella tuulet haittasivat mäkihyppyä erittäin paljon ja nyt toistaiseksi ei luntakaan vielä näy. Sinullakin pitkä ura takana. Minkälaisia mietteitä tämä herättää, että talvilaji alkaa kuolla jo, jos tällä tahdella säät muuttuvat? Kyllä, toi erittäin ikävää tietenkin on, että koko ajan näyttää oikeastaan heikommalta ja heikommalta. Että tietenkin kaikkien talvilajien kannalta niin olisi mukavaa, että tähän jotain muutosta kuitenkin niin tulisi.